aivan ihana. Paljon kaikenlaista välinettä täällä, missä voi oppilaat olla ja käyttää monipuolisesti. Vaan mielikuvitus on rajan. Aina kun välitunnit on menossa, niin on kyllä ihan joka puolella paljon porukkaa. Kaikki tykkää käyttää laitteita paljon. Tää on tosi kiva, niin kun, missä voi leikkiä ja pelata. Ja täällä on tosi paljon kivaa tekemistä. Ehkä kiikkuminen ja noilla tasapainoilla oleminen on kaikista kivointa täällä. Muistakin kiikkuminen ja... Sitten tuolla tuo supernova-laite, minkä juuri opin nimen sille, niin siellä on aina jonova. Ja sitten tuo kiikku, missä on tuo linnunpesäköhän se oli nimeltä. Ja sitten tuo parkour-rata, mikähän tuo on, niin siinä on myös paljon. Joka paikassa kiikut on koko ajan käytössä. Tosi paljon tykkää, on niin monipuolinen piha, on eri leikkialueita, niin on tykännyt kyllä hyvin paljon. Tää on tosi kiva tää koulu ja täällä on kivat niinku tämmöset, niin. Täällä on paljon kivempi olla kuin siellä vanhassa. Jalkapallokenttä on tosi kiva täällä molemmat. Monelle oli semmonen positiivinen yllätys, että saatiin tähän osaan kaupunkia uusi koulu ja ennen kaikkea näin mahtava hieno ulkoliikunta-alue.